Moi! Tänään me kuvataan video, mitä on meidän iPhoneissa. Mä oon Lera, mä oon Katja. Eli meillä molemmilla on iPhone 5, mutta mulla on iPhone 5S ja mulla on pelkkä vitonen. Mä näytän tässä niin, että mä näytän ekaksi mun puhelimen. Ja mut vaan sen kokonaan ja sitten vasta Lera näyttää oman. Ei vaan siis niinku vaan sen tämän. Selität siitä jotain. Joo. Sitten mä. Ei, vaan kokonaan, että sun ehtii lataa. Niin, mut ehkä kannattaa silti silleen, että aina vuorotellen. Koska sit mä voin laittaa sen videon jälkeen lataukseen. Okei. Siis mulla, mä näytän ekaksi, mulla on vitonen, joo, ja siinä on tämmönen tarra. Suoja. No, ei se ole suoja, mutta se on vaan tarra. Mut se on myös niinku niin, ja tässä on mun puhelin, siinä se on rikkinäinen, tajusitte varmaan jo. Kattokaa. Näin. Niin mun se kotinäyttö. Niin, kotinäyttö on tämmönen. Tai ulkonäyttö, en mä tiedä. Kotinäyttö. Et mä tykkään tästä niinku ihan sikana. Et mun mielestä se on hieno. Ja nyt Lera näytää oma. Mä sillä aikaa teen salasanan. Mulla on tämmönen. Tämmönen. Mä oon siinä ristarissa. Mä olin silloin laivalla menossa Ruotsiin. Ja tänään on sunnuntai 10. heinäkuuta. Näin. Sitten me laitetaan meidän koodit, paitsi mulla voi olla silleen, että mä voin vaan laittaa tähän mun sormen ja sitten se avautuu itse. Mulla ei. Niin, miten me nyt tehdään, Lera? Sä näytät sen taustakuvan tosta ja sitten niin. Ja sitten vasta mun pelit. Tai aluksi sä näytät niin. Näytänkö mä noin kaikki? Koko sivun, okei. Tässä on mun taustakuva. Jäätelöt. Mä tein mun puhelimen tänään vasta, no. Siis menkää pois, mä Kärpänen vaan. Eli joo, itikka. Niin just itikka. Niin, eka on valet. Oi vitsi. Se on vaikeet, niin minä olen näin. Valet. Sitten semmoiset muistutukset. Sitten apuohjeet. Näin. Tässä on mun kaverit. No jotain semmosia kompassi tai silleen. Ja sitten toi niin, myös jotkut muistutukset. Laskin, Safari, sää, App Store, video, watch, kamera, se on kuvat, Niin, kuvat. kamera ja fotorus. Sitten tulee parhaat. Tässä on parhaat. Niin siellä on Snapchat, Magisto, Musical, WhatsApp, Shazam, sitten videot
tai joku semmonen, tai en mä muista. Videomaster, Retrika, Spotify, Skype, jotkut ne, en mä muista. Viestit. Niin, viestit ja YouTube. Sitten tulee iBox, iBox. Ja vaan semmosia tyhmiä juttuja. Sitten vaan FaceTime, jota mä käytän. Ja sitten kello, puhelin, toi kalenteri ja asetukset. Nyt Lera näyttää oma. Mulla on... Joo, siis se... mulla on hopea kännykkä. Eikä se ole rikkinäinen. Mun taustakuvana on... Odottakaa. On tämmönen. Mä oon trampalla tossa ja... mun hiukset laitettiin tolleen sydämiin ja siihen laitettiin tommoset kukat. Kuka teki sen? Mun isosisko. Ja Mulla on... Joo, tässä on toi musiikki tossa. Sitten musiikki, iTunes Store, mä en käytä sitä. Sitten tässä on tossa on Sori, jos tulee musaa. Tossa on, missä tää on tossa? Tossa on muisti. Siellä on wallet, muistutukset, muistiinpanot. Sitten on valokuvaus. Siellä on videot, kuvat ja kamera. Sitten hyöty. Siellä on mail-viestit, puhelin ja FaceTime. Sitten on muut. Siellä on kompassi, vinkit, Sanelin, podcastit, yhteistiedot ja työkalut. Etsi iPhone, tossa laskin, etsi ystäväni, kello, kartat, terveys, pörssi, Game Center, App Store. Sitten toinen sivu, asetukset, iBox, kalenteri, Safari ja sää. Sitten parhaat. Tossa on Instagram, WhatsApp, Snapchat, Spotify, Musical, YouTube, Lipix. Siellä voi tehdä niinku semmosia hauskoja kuvia. MSP on peli ja iMovie, jolla mä editoin mun videoita. Niin. Ja elikkä näytä. Meillä on näyttää oikeesti. Niin, mut mulla on siis hopea. Mulla on niinku joku kultainen, joo. Koska kattokaa, niinku näyttää tälleen puhelinta. Niin eiks nääkin ero? Tai koska mulla tossa on lähempänä toi muuhun, niin jos mäkin laittaisin. Tai no, kuitenkin on ero. Se on vähän niinku mulla olisi kultainen, mutta ei ihan. Se on ehkä koska mulla on uudempi ehkä vähän. Niin, koska tää on niinku aika vanha. Niin ja näin. Ja jos niinku on semmonen kännykkä, jos on tommonen hopea tai kultainen tommonen pyörykkä, niin sitten se tarkoittaa, että teillä voi olla se sormijuttu. Mulla ei ole, kattokaa vaikka. Siri, sinne ei pidä painaa.
Joo, meillä on myös Siri. Mutta se on venäjäksi. Ei ole olemassa semmoista suomeksi. On. Tämä löytyi haulle. Meillä on Siri. Moi Siri. Hei. Näytä. Mikä on YouTube-kanava? OK. Tämä löytyi haulle. Mikä on me YouTube-kanava? YouTube. Sinun on ensin avattava iPhone. Ei kiitos. Mulla ei oo missään. Ei kiitos. Ehkäpä ei. Oikeesti, miten? Mikä sun nimi on, joku robotti? Minun nimenikö? Se on Siri. Moi Siri. Heipä hei, prinsessa. Kiitos. Miten? Tästä vai? Kieli. Niin, mutta täällä ei oo. En mä muistele mitään. Moi Siri. Tervehdys, prinsessa. Oi. Kattokaa, jos mä laitan. Tykkäätkö sinä sipsistä? En kommentoi. En kommentoi. Mut nyt mulla on enkuks Siri. Niin. Beatbox for me. Here's one I've been practicing: boots and cats and boots and cats Cats and boots and cats and boots and cats and boots. I could do this all day. Cats and boots And and cats and boots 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 and cats. Puu! Jee! Ja tässä oli Lera Katja. Puhelin. ja iPhone 5. Peukuttakaa tätä videota, tilatkaa kanavaa Ja kommentoikaa. mitä te haluaisitte nähdä meidän kanavalla. Moikka! Moikka!